Tervehdys. Taas on aika vastata teidän kysymyksiin. Ja nyt kaksi viimeistä viikkoa meillä oli teema arkielämä. Ja mä en oikeastaan saanut arkielämästä paljon kysymyksiä, mutta mä sain erilaisia viestejä ja mä yritän vähän kommentoida niitä. Ja sitten täällä on yksi teidän vastaus ja sitten on vähän ideoita meidän tuleville viikoille. Kerron niistä teille nyt. Ja mennäänpä ekaan kysymykseen. Tai vastaukseen. Tässä on Ludmilan hieno vastaus. Raisa kysyi aikaisemmin videossa, että miten sä käytät rahaa, niin Ludmilla on vastannut tässä kuvassa. Sä käytät rahaa bensaan, ruokaan, kauppaan, puhelimeen, nettiin, lääkärin, apteekkiin. Päiväkotiin menee myös rahaa ja autoon, vakuutuksiin, veroihin ja harrastuksiin. Ja mun mielestä tosi hieno juttu, sä myös säästät. Kiitos tästä kuvasta. Paljon tuli kysymyksiä taas siitä tai kommentteja, että haluan opiskella suomea. Trasgemeskel, sun nimi on aika vaikea lausua. Sä olet laittanut viestin Kimaran puhelimeen, että sä haluat opiskella suomea. Ja sitten Selam kysyy myös, että milloin voi tulla YouTubeen opiskelemaan suomen kieltä. Mä ajattelen, varmaan haluat kysyä, että milloin Kimaran striimit ovat. Mä voin näyttää, mistä sä löydät vastauksen. Ja Mehmetillä on hyvä kysymys myös. Sä opiskelet merkonomiksi, mutta tehtävien ymmärtäminen ja sujuva puhuminen on vaikeaa. Miten sitä voi parantaa ja onko jotain ideoita siihen? Mä suosittelen katsomaan esimerkiksi tämän Raisan videon, joka on täällä meidän sivuilla. Katsotaas, missä sivulla se olikaan. Mennään tosta. Niin tällainen video, jossa Raisa kertoo siitä, että mitä voi tehdä, jos pelottaa puhua suomea. Mä laitan linkin tähän videon alle, mutta myös sun kysymys on aika iso. Esimerkiksi liiketalouden suomea, ja täällä on liiketalouden alalle kerätty erilaisia sanaharjoituksia ja eri teemoista yritystoiminnasta, HR, logistiikka, markkinointi, taloushallinto, asiakaspalvelu ja niin edelleen. Täällä on vähän kerätty sanastoa ja harjoituksia, mutta täytyy sanoa, että sun kysymys on niin iso, että sun on varmasti vaan parasta yrittää niin paljon kuin mahdollista siellä koulussa löytää kontakteja, verkostoitua, yrittää löytää kavereita, joiden kanssa sä voit harjoitella ja puhua koko ajan lisää ja lisää. Ja jos jonkun tehtävän ymmärtäminen on vaikeaa, niin voit yrittää löytää jonkun kaverin, joka voi yhdessä sun kanssa sitä auttaa. Kohta mä näytän teille erilaisia mahdollisuuksia, mistä sä löydät suomen kielen opettajia, jos sä haluat vähän maksaa siitä, että joku katsoo sun kanssa esimerkiksi privatisti tehtäviä, niin se on mahdollista. Ja Kimara tarjoaa ilmaisia striimejä ja ilmaisia tunteja eri teemoista, ja sä voit toivoa niitä teemoja esimerkiksi business-teemoista, voit hyvin toivoa sit kun meillä on työ ja koulutus, niin aina voidaan yksi video silloin tällöin. Meidän idea on, että me yritetään auttaa. Tämä on vapaaehtoistyötä, eli volunteer work. Me teemme tätä silloin, kun meillä on aikaa, mutta aina löytyy maksullisia kursseja ja sellaisia paikkoja, missä voi sitten opiskella suomea lisää. Mä kerron tästä vähän kohta lisää. Eli täällä oli vielä
Joonas ja sitten Marigona myös on laittaneet samanlaisia viestejä, että haluat oppia suomea. Me emme soita puhelimella sinulle, mutta jos sulla on kysymys, sä voit kysyä kysymys puhelimessa kysymyksen, tai sitten voi kysyä tuolla YouTubessa, tai sitten meillä on myös Kimaran foorum. Täälläkin sä voit kysyä esimerkiksi tässä, miten voin harjoitella kielitaitoa. Täällä on monta sellaista paikkaa, missä sä voit kysyä helppoja kysymyksiä, mutta sitten jos on iso kysymys ja esimerkiksi täällä tämä liiketalouden Suomi, niin siinä voi olla aika vaikeitakin teemoja ja tarvitsee ehkä 2 tuntia yhden kysymyksen vastaamiseen. Niin sitten kannattaa varata ihan oma opettaja siihen. Mutta missä voi opiskella suomea, niin Kimaran friitunnit, ne ovat täältä löytyy, jos sä menet Kimaran kanavalle. Täällä on yhteisö tai community. Sä voit klikata täältä ja sitten chatissa me aina informoimme. Esimerkiksi nyt Xenian free-oppitunti on tällä viikolla perjantaina kello, tuolla on väärä, kello 16. Ensimmäinen 10. Tänne tulee aina informaatio ja myös kutsulinkki, mistä sä voit sitten klikata itsesi oppitunnille. Täällä on myös, jos sä olet Kimaran jäsen, niin sä näet enemmän oppitunteja. Täällä lukee vain jäsenelle Kimara Top Special Conversation jäsenet näkevät esimerkiksi tuon yhden postin. Mutta kaikki näkevät free-oppitunnit. Sä voit tulla niille oppitunneille mukaan. Eli tuossa on paikka. Ja mä näytin jo, Facebookissa on Team Kimara. Tänne voi tulla mukaan. Tämä on privattiryhmä. Me päästämme tänne sisään, jos sinä olet meidän asiakas. Ja sitten meillä on myös Kimaran iso Facebook-sivu. Eli täälläkin sä voit kysyä. Täällä on paljon seuraajia ja me informoimme täällä monista asioista. Ja esimerkiksi jos Helsingissä asut ja haluat puhua suomea, niin täällä on ollut muiden opettajien kursseja, joihin sä voit mennä opiskelemaan suomea. Yksi, jos haluat opiskella internetissä, niin Arfmanin Suomi-hubi on hyvä. Mä voin suositella sitä ja voin näyttää, mistä sinne pääset. Täällä on esimerkiksi YKI-intensiivikurssi. Me voidaan kurkata sitä ja täältä näkyy, tuossa on ilmoittaudu. Täällä on kurssin aikataulu. Joka päivä on ainakin 1 tunti. Ja sitten, nyt mä yritän löytää, täällä on sitten Suomi-hubi kieli. Katsotaan, onko täällä aikataulu. Tässä on aikataulu. Täältä näet, että on tosi paljon tunteja. Joka päivä on tunteja. Ja hinta on, katsotaan näkyykö tässä, hinta 266 euroa kuukaudessa ja sä voit vapaasti mennä internetissä kaikille tunneille, mitä siellä on. Ja sitten jos sä haluat suomen kielen privattiopettajan, täällä Männikkölahden Hannan blogissa täällä on esitelty monta privattiopettajaa.
mä luulen, että paljonko se maksaa, niin se on ehkä 60 euroa, 70 euroa, 80 euroa, 90 euroa per tunti, mutta sitten sulla on privatti opettaja. On aika paljon täällä opettajia. Ja Gimaralla on myös, täällä on personal Finnish trainer. Sä voit myös Gimaralta ostaa privattitunteja, jos sä haluat. Eli Gimaralla on näitä free-tunteja, ilmaisia tunteja, ja sitten jos sä haluat esimerkiksi katsoa jotakin spesiaali business-alan kieltä, tai sitten sä haluat, että joku korjaa tai kommentoi sun ykitehtäviä, niin sä voit varata oppitunnin ja sitten saat mallivastauksia ja apua konkreettisesti siihen, mitä sä tarvitset. Ja vielä, jos sä haluat live-oppitunteja, sun kannattaa laittaa hakusanoja suomen kieli. Jos asut Helsingissä, suomen kieli Helsinki, suomen kielen kurssi Helsinki. Yritä etsiä esimerkiksi internetistä. Kaikissa kaupungeissa on suomen kielen kursseja ja voi olla ilmaisia kursseja, voi olla halpoja kursseja ja sitten voi olla kalliita kursseja. Vähän mitä sä tarvitset, minkä tyyppistä kurssia sä tarvitset. Mutta kaikki olette tervetulleita myös Gimaran free-tunneille. Ja sitten tässä on hyvä kysymys. Inditar Ali kysyy tästä, että miten lopetetaan tilaus. Mä näytän, miten sä voit ensin liittyä tänne. Uusi jäsenyys, mä liityn tästä. Ja sitten mun täytyy maksaa. En tiedä, onko nyt mulla tällaisella kortilla rahaa. Nyt mä olen ostanut Gimaran jäsenyyden ja seuraavaksi katsotaan, miten sen saa pois. Eli nyt mä voin täältä katsoa, minkälaisia etuja mulla tällä hetkellä on. Mä voin muuttaa tasoa. Ja sitten täällä on tällainen hammasratas, tällainen pyöreä, muokkaa jäsenyyttä. Ja nyt täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Lue lisää. Täällä on tietosuoja, data protection, muuta tasoa. Eli tämä voit vaihtaa erilaisen planin. Voit rekisteröityä tutkimukseen ja ilmoittaa, jos on joku probleema. Ja täällä viimeinen, peru jäsenedut. Eli jos sinä et halua enää olla Gimaran jäsen, pois, peru. Täältä lopeta jäsenyys, stop, lopeta jäsenyys. Ja täältä, kun sinä klikkaat, sinun pankkikortilta ei mene maksua. Eli se on täällä. Toivottavasti tämä auttaa sinua. Ja sitten ykitestistä ja kirjasta oli vielä kysymys täällä. F kirjoittaa, että olen ostanut ykikirjan ja ykitesti on ihan pian, opiskelen itse. Ja sä ihmettelet, mistä sä löydän kirjan vastaukset ja onko siellä vastauksia. Vastauksia on miljoona, eli on paljon erilaisia oikeita vastauksia. Yhtä ainoa oikeata vastausta ei ole. Meillä on kirjoitustehtäviin Gimaralla, kun meillä on
tykikursseja, niin meillä on niihin mallivastaukset. Mä en koskaan suosittele katsomaan mallivastauksia, koska se on vain yksi variantti. On paljon oikeita vastauksia. Hyvä idea on, F, että sä puhut jonkun opettajan kanssa ja saat feedbackia, saat palautetta häneltä, miten sä voit parantaa. Sun vastaukset voi olla jo tosi hyviä, voi olla vaan, että joku yksi vihje, vinkki auttaa sua parantamaan sitä. Eli koska se ei ole grammatiikkatesti, se ei ole matematiikkatesti, on miljoona oikeaa vastausta, ei ole vain yksi. Mutta yksi vinkki, mistä sä voit katsoa esimerkkejä. Gimaralla on tämmöinen ykäänkö vai ykinkö kanava. Ja täällä on ensinnäkin täällä on paljon informaatiota ykitestistä, mutta täällä on myös sellaisia videoita, jossa opiskelijat tekevät ykäänkö vai ykinkö kirjan avulla tehtäviä. Ja täällä on vähän mallivastauksia. Sä voit katsoa, mitä opettaja on korjannut, kommentoinut, mutta kaikki feedback on normaalisti aina ihan privattia. Eli sitten, jos sä haluat privatti feedbackia opettajalta, niin suosittelen, että varaat esimerkiksi yhden tunnin joltakin opettajalta. Se voi olla Gimaran opettaja tai sitten se voi olla joku opettajista täällä. Ja sä ihan keskustelet opettajan kanssa, että millainen sun vastaus oli ja onko se jo nyt hyvä vai tarvitseeko vielä jotakin parantaa siinä sun vastauksessa. Eli ei ole yksi vastaus, vaan on miljoona oikeaa vastausta. Siellä ei ole mahdollista tehdä vastauksia niihin kysymyksiin. Esimerkkejä on tuolla videolla. Ja sitten myös, jos haluat tulla Gimaran jäseneksi ja haluat tulla tuonne special-tunneille, niin sä voit toivoa. Esimerkiksi sä olet treenannut jotakin tehtävää sieltä kirjasta. Me voidaan yhdessä katsoa sitä. Sä voit toivoa. Ja myös advanced-tunneille. Eli jos tulet meidän jäseneksi ja sitten otat täältä esimerkiksi tuon Gimara Special tai Gimara Top, niin sä voit toivoa myös meidän kanssa sitä, että me katsotaan sun vastauksia. Ja tuolla Thi kertoo vielä, että haluaisin oppia ykitestiin teidän kanssa, mutta en tiedä, miten teen. Eli juuri vastasin myös sinun kysymykseen, että jos haluat tulla special- tai top-tunneille, niin voit tulla tai sitten voit ostaa privattitunteja, mutta yksi hyvä idea on tämä Suomi-hupi, koska se on vain 266 euroa kuukaudessa ja siellä on tunteja joka päivä. Se on paljon halvempi kuin privattitunti yksityisopettajan kanssa. Niin se on sellainen, mitä mä suosittelen paljon. Se ei ole Gimaran kurssi, se on Arfman koulun kurssi, mutta se on Gimaran malli. Eli Gimara on myynyt tämän systeemin sinne Suomi-hubille, mutta se ei ole meidän kurssi enää. Tiedän, että siellä on tosi, tosi mukavaa ja oppii nopeasti. Sitten täällä oli vielä Vural Zevik laitto hyvän kysymyksen. Mä ajattelen, tämä kysymys on niin hyvä, että tästä voisi tehdä myöhemmin ihan oman videon, ihan eri videon tästä, mutta mä tein Vural Zevik sulle vähän esimerkkilauseita,
mitä eroa on sanoilla vasta, vielä ja enää. Mä heräsin tänään vasta 10:00. Vasta. Oo, niin myöhään. Mä ehdin tehdä vastausvideon, tämän videon, vasta tänään. Mulla on ollut tosi kiire viime viikolla. Hei, miksi sä soitat puhelimella vasta nyt? Mä odotin monta viikkoa. Mä odotin paljon aikaa ja sä soitat vasta nyt. Näin myöhään. Mä maksoin tämän laskun vasta tänään. Se on myöhässä. Eräpäivä oli jo 2 viikkoa sitten. Vielä sana. Antaisitko sä mulle vielä lisää kakkua? Kakku on tosi hyvää. Anna vielä lisää. Tai mä olen sun kotona kylässä. Mä en halua lähteä vielä kotiin. Mä tykkään olla tässä. Ei vielä. En halua vielä. Not yet. Ei vielä kotiin. Täällä on niin mukavaa. Mä en ole tehnyt vielä mun kotitehtäviä. Ei vielä. Mun kotitehtävät ovat myöhässä. Mä en mene vielä lenkille ulos. Mun täytyy odottaa vielä yhtä puhelua. Ei vielä. Not yet. Enää. Se on niin kuin mä en enää. Not anymore. En enää käy kaupassa. Mä tilaan ruuat kotiin. Mä en enää halua mennä kuntosalille. Ei enää. Mä olen kyllästynyt. Miksi sä et käy enää mun luona? Miksi sä et käy enää täällä? Mulla on tosi ikävä sua. Miksi et enää? Not anymore. Miksi ei enää täällä? Hän ei rakasta mua enää. Rakkaus on loppu. Ei rakasta mua enää. Mä en enää juo kahvia. Stop. En juo enää kahvia. Tässä muutama esimerkki, mutta hyvä idea, voisimme tehdä tästä videon myöhemmin vielä lisää, jossa on lisää konkreettisia esimerkkejä. Mutta toivottavasti vähän on apua näistä. Ja Tomek, kiitos hyvästä ideasta. Sä ehdotat, että voisi selittää sanan kiinni, kiinteä, suljet. Sammuta. Ja mennään äkkiä, koska kauppa menee pian kiinni. Mennään nopeasti, kauppa menee kiinni tai ovi menee kiinni. Mä laitan ikkunan kiinni. Joo, mä voin ehkä lyhyesti selittää nyt, mutta tämä on tosi hyvä idea esimerkiksi teeman yhteiskunta yhdelle sessiolle. Eli mä laitan mun kännykän kiinni, closed, kiinni. Ja sitten mulla on joku kiinteä ruoka, esimerkiksi liha tai kana. Ei ole keitto, not soup, vaan se on joku kiinteä ruoka tai joku tavara on kiinteä. Se on se materiaali, ei ole liquid, ei ole nestettä, kiinteä.
suljettu, closed, kauppa on kiinni, se on kiinni, tai suljettu, se on oikeastaan sama. Ja nyt mä voin laittaa valot päälle. Tässä mulla on tällainen extra lamppu. Mulla on tässä lamppu ja nyt mä sammutan sen. Mä sammutan tämän lampun. Nyt lamppu on kiinni. Mä sammutan sen. Ja on paljon variaatioita, mutta hyvä kysymys. Ja siitä myös voisi tehdä myöhemmin ihan hyvän videon. Pitkän videon. Nyt meillä on 2 viikkoa teema yhteiskunta, society. Ja sä voit lähettää kysymyksiä kysymyspuhelimeen. Eli lähetä sun kysymys teemasta yhteiskunta. Se voi olla poliisi, se voi olla Kela, se voi olla sosiaalitoimisto, se voi olla katsastus, se voi olla verot, verotoimisto, se voi olla joku organisaation asia, se voi olla joku yhteiskunnan teema, laki, lainsäädäntö, missä sinulla on ehkä kysymys tai joku probleema, mihin sä haluat saada vastauksen. Ja kysymykset voi olla suomen kielellä, emme ole spesialisteja ihan kaikissa asioissa, mutta kieliasioissa voimme auttaa ja voimme selvittää vastauksia sun kysymykseen ja voimme myös keskustella näistä asioista. Vastaamme videolla, emme vastaa WhatsAppilla. Eli jos sä lähetät kysymyksen tänne, myöhemmin tulee videovastaus sun kysymykseen. Ja 2 viikkoa nyt on teema yhteiskunta. Oikein hyvää viikkoa sulle ja kiitos kun katsoit videon ja kiitos kun lähetit kysymyksiä ja jos lähetät myös tulevaisuudessa. Tästä tuli pitkä video, mutta toivottavasti sait vähän vastauksia sun kysymyksiin. Moi moi! Nähdään taas!